tuli, lumi suli. Lumen alta esiin tuli Videospacein ysärikesä. Tervetuloa. Nyt se alkaa. Ideana on, että joka viikko meikäläinen katselee ja arvostelee yhden Villen valitseman ysäriklassikon, tai ehkä pitäisi kutsua epäklassikon. Ville on poiminut laajasta kokoelmastaan elokuvia 90-luvulta, joita kukaan ei ilmeisesti ole koskaan nähnyt tai niistä kuullut tai ainakaan valtaosa väestöstä. Luvassa on raakaa toimintaa ja science fictionia ja vaikka mitä. Mulla on nyt reppu täynnä filmejä, mä Villeltä niitä sain ja nyt pitäisi aloittaa sit katselu. Ja edessä on varmasti kuumia ja kuumia kesähetkiä, joten stay tuned. Alright, ensimmäinen leffa on nyt katsottu. Ja leffahan oli Sweeper. Eli Josep Merhin mestariteos vuodelta 1996. Siinä on vauhtia jo heti etukannessa. Se on todella tiukkoja tilanteita ja hirveä räjähdys. Helikopteri ja puolialaston nainen vaan puuttuu. No, tää on mä en tästä DVD:stä nyt niin paljon saa kartoittaa, onko tämä RP Replay julkaisu DVD ja tämä oli kyllä tosi hyvä elokuva. Pääosassa toi Jeff Fahey, joka on Planet Terrorista tuttu ja Machetesta, mutta itselleni tämä mies on itse asiassa vanhemmasta, eli mulla on Lawn Mover Manista, siitä mä sen aina muistan. Se oli se sottainen se. Oliko se talonmies ja se vähäälyinen, joka niin kuin sit muuttui siellä virtuaalimaailmassa niin kuin pahikseksi. Mutta se pitäisi kyllä katsoa uudestaan se leffa. Ja Body Parts oli toinen leffa, missä se oli, mikä on vähän vanhempaa kavaa, mistä mä sen muistin. Mut itse asiassa tämä Jeff Fahey on tässä niin kuin aika lailla sivuosassa, koska pääosassa on sitten tämä suu auki tässä kailottava C. Thomas Howell, joka itse asiassa on ihan täys nobody, niin kuin en ole nähnyt, muistan ainakaan nähneeni missään. Tehnyt TV-sarjoja ja varmaan jotain halppisleffoja. Joo, ja ihan syystä on niin kuin nobody, koska niin kuin tää, ei sillä ollut kauheasti annettavaa kyllä tuon näyttelyn saralla. Ja sitten kolmas rooli, kuka tässä on niin kuin mainitsemisen alun, niin Ed Lauter. Se on kaikille, Ed on kaikille tuttu, se on aina poliisileffoissa. Ja tässä se on kans, mutta ei tässäkään pääse oikein. No, päästään vähän myöhemmin siihen, että tähän Edin rooliin niin selviää, että miksei tämä nyt ehkä ole sitten kuitenkaan niin kuin Edin parhaita leffoja. Ysäritoiminta. Mistä tunnistat ysäritoiminnan? Aina helposti, ainakin ensimmäisenä kannesta. Nämä on aina vähän tämmöisiä samanlaisia. Niin kuin, joku näissä on semmoinen niin kuin secret ingredient, että sen aina tunnistaa, että tämä on ysäritoimintaa. Nämä oli aina niitä leffoja, mitä siellä oli hyllyt täynnä vuokraamoissa, mutta ei niitä oikeastaan kukaan ikinä vuokrannut. En mä ainakaan muista, koska siinä vieressä oli sitten joku siikali, minkä sä olit nähnyt 5 kertaa, ja sä olit mieluummin kuitenkin sen kuin jonkun tämmösen. Ja periaatteessa ihan hyvä niin. Mutta joo, siis 90-luvulla näissä elokuvissa ei ole vielä niin kuin CGI-tä, ainakin toimintaleffoissa. Ja mielelläni odotan kyllä niitä, jos joissain leffoissa on, koska siinä on varmaan kyllä sitten niin kuin saattaa leuka loksahtaa meikäläisellä auki, että minkälaisia efektejä sieltä tuleekaan. Mutta siis oikeasti tehtyä actionia, oikeita räjähdyksiä, oikeita veripusseja. Ja no, sitten yksi, mikä ainakin tässä leffassa oli ja minkä muistan, että monissa muissa leffoissa on, niin musiikkikohtaus. Eli ympätään sinne mukaan aina joku musiikkikohta. Tässä se oli semmoinen oikein imellä siinä alkupäässä, kun tämä sweeperiäijä niin meni sen, touhus sen pojan kanssa oikein niin kuin kliseisessä kohtauksessa. Musiikki soi, ne kävi katsomassa jossain torilla jotain juttuja. Ja katsotaan tarkemmin, mitä tämä sweeperi nyt meikäläiselle tarjosi sitten. Tässä niin kuin tarina lyhykäisyydessä on että tässä on niin kuin poliisiperhe, siis niin kuin isä, joka haluaa, että pojastaan tulee myös hyvä poliisi. Ja sitten tavallaan sitä isää esitellään siinä yhden kohtauksen verran. Ja sitten niin kuin se ammutaan, ja koko perhe ammutaan, ja tätä poikaakin ammutaan, mutta se poika selviää.
Ja sitten siirrytään 15 vuotta eteenpäin ja tämä poika on kuin onkin tullut poliisiksi, mutta itse asiassa se ei kyllä ole ihan niin hyvä poliisi kuin mitä sen isä siitä toivoi. Nimittäin tietysti traumatisoituneen tästä sen perheen taposta, niin se näkee painajaisia, sitten se on ilmeisesti vähän siihen liittyen, niin se on aika heavy drinker ja sitten se on niin kuin yltiöpäisen väkivaltainen poliisi. Kyllä niin kuin, no, oli sen isäkin kyllä jokseenkin siinä alkukohtauksessa, niin sanotaan, että jos Amerikassa on tällä hetkellä jotain mellakoita, niin mä luulen, että just semmoiset poliisit kuin mitä tää on, tää jätkä ja sitten sen isä oli, niin ne poliisit on just näitä, niin kenen takia tämmöisiä mellakoita järjestetään, mutta ne onkin just täydellisiä niin kuin pääosalle sitten niin kuin hyviksiä tämmöisiin leffoihin. Kyllä. Mutta joo, siinä hei, alkukohtaus piti sanoa, että siinä on niin kuin mielettömän pitkä, siis en ottanut aikaa, mutta veikkaisin, että ehkä 5 minuuttia kahtaan autolla laituria pitkin. Siis laituria, joka lähtee rannasta ja on menossa merelle päin, kun tiedät, että Jenkeissä on näitä isoja laitureita. Mutta en kyllä usko, että missään on niin isoa laituria. Se mennään jatkuu, ne kaahaa, siellä on ilmeisesti jokut markkinat, ja siellä kaahataan niin kuin siellä appelsiinia ja sipsejä ja kaikkia lentää niin kuin kerta toisensa jälkeen, ihan mielettömiä määriä. Ja niin kannattaa tehdä. Jos keksii hyvä juttu, niin tee sitä paljon. Mutta tietysti leikkauspöydällä olisi kannattanut ehkä valita ne parhaat palat vaan, mutta hei, that's life. Okei, eli päähenkilömme on isänsä poika. Se on tosi kovaotteinen, se vetää viinaa. Ja sen erikoiskyky on tappaa rikollisia. Kun se esimerkiksi yhdessä kohtauksessa tappelee jonkun puukottajan kanssa, niin yhtäkkiä ne teleportautuu johonkin talojen katolle juoksemaan. Ja kuinka ollakaan, se lopuksi vääntää jokut johdot sen kaulan ympäri ja sitten ne niin kuin lentää alas, tai mä en tiedä vetääkö se ne molemmat itsensäkin mukana niin kuin talon katolta alas. Se roikkuu siinä kaverissa ja sitten se hirttäytyy. Et niin kuin aika brutaalia väkivaltaa myös niin kuin kaikkien niin kuin veripanosten lisäksi. Sitten kun poliisi on tappanut 9 tyyppiä, niin tämmöinen sweeper-organisaatio ottaa yhteyttä. Eli tämä on tämmöinen poliisien erikoisryhmä, joka on erikoistunut niin kuin rikollisten tappamiseen. Ja se on hallituksen vielä rahoittama ryhmä. Eli tämä ei ole mikään rogue-ryhmä, vaan se on ihan, niin kuin, ihan legit, mutta se on salainen ryhmä. Siitä tietää vaan ne, ketkä on tappanut 9 rikollista. Ja Ed Lauter on justiin tämän porukan niin, kuin, niin sanottu pomo ilmeisesti. Ja se sitten yrittää draftata tämän jätkän sinne mukaan ja onnistuukin saamaan. Ja sitten tämä on osa sitten sweepereitä ja sweeperit alkaa antaa sille tehtäviä. Että nyt me tappaa näitä rikollisia ja näitä rikollisia. Sitten meille alkaa niin kuin, aletaan näyttää jotain huumeorganisaatioa, jossa niin kuin, nämä rikolliset on ihan täysiä mänttejä. Mutta onneksi niin kuin, siis tässä leffossa molemmat poliisit ja roistot on ihan samanlaisia mänttejä kaikki. Mutta nämä rikolliset niin ne on oikein sadisteja. Se on niin kuin hauska, kuinka ne keskustelee siellä keskenään, että saamme huumeerän sunnuntaina. Heti maanantaina voimme myydä sitä koululaisille ja alemma saada niin kuin isoa rahaa. Just hyvä juttu. Tuntuu, että niin kuin tämä kärsimyksen aiheuttaminen on vähintään yhtä iso plus näille rikollisille kuin mitä on se itse se raha, mitä sieltä tulee. Ja sitten tässä niin kuin kaikki nämä sen tehtävät on tämmöisiä siis lyhyitä tai keskilyhyitä niin kuin action-kohtauksia, mikä on itse asiassa ihan okosti toteutettu. Paljon on autotaka-ajoja, niitä on venytetty. Selvästi jollain autiolla tiellä ajellaan ja ajellaan ja ajellaan ja aina ohitellaan lisää autoja. Sitten välillä tulee myös tämmöisiä niin kuin kivoja ylilyöntejä, että esimerkiksi yhden äijän se sytyttää palaan ja sitten se äijä huitoo tällainen siellä huoneessa palavana hetken aikaa. Ja sitten tietysti se, siis jos sä sytyt palaa, niin sä haluat hypätä ikkunasta, right? Niin okei, okay. Tää meidän poliisi tajuaa sen viime hetkellä, että hei, se haluaa hypätä ikkunasta ja mä oon tässä ikkunan edessä. Oh shit, mitä mun pitäisi tehdä, hypätä sivuun vai? Ei, mun pitää hypätä sitä ikkunasta ensin. No joo, siis tää poliisi hyppää sitä ikkunan läpi ja sit se palava mies hyppää sen perässä. Niinku, eikä myöskään sitä ehkä tätä niinku lopun sitten kohtausta, missä rikollisjärjestöllä onkin tämmöinen 2-taso lentokone. Siis oikein semmoinen vanhanaikainen 2-taso lentokone, millä ne niinku, mä en tiedä kuskaako ne huumeita vai mitä sillä.
Mutta sitten niin kuin lopputaistelu käydään sitten siellä sen lentokoneen siivellä. Ja itse asiassa siinäkin on ihan kovaa stunttia tehty ja ihan oikeasti ilmassa kuvattu. Että nykyään niin kuin kaikissa syfy-actioneissa ja muissa, niin kyllä nämä olisi kaikki tietty tietokoneella. Mutta kyllä tässä on oikeasti lennetty konetta ja tehty kovia stuntteja, että pisteitä siitä. Mutta niin kuin ehkä lopputulemana Sweeper on typerän väkivaltainen elokuva ja sen loppu on typerän onnellinen. Siis niin kuin, tässä universumissa millään teoilla ei ole minkäännäköisiä seuraamuksia. Sä voit tappaa ensin roistoja, sitten mennä niin kuin salaiseen poliisiorganisaatioon tappaa lisää roistoja. Sitten sä voit vielä tappaa sen salaisen poliisiorganisaation ne poliisit. Ja sit sä voit palata niin kuin perheen luo ja sanoa pojalle, että jes, että lähdetään kalaan tai jotain. Niin kuin. Et sinänsä niin kuin, ehkä sillain moraalisesti hiukan niin arveluttavaa. Ja se, mikä mua arveluttaa vielä lisäksi, siis niin kuin tämä Richard, niin, siis Joseph Merhi on tämä ohjaaja ja Richard Pepin on sitten niin kuin hänen tämmöinen niin kuin luottotuottajansa. Ja tämä kaksikko on tehnyt siis paljon elokuvia, mä oon niitä joitain nähnyt ja mä oon ollut hyvin vaikuttunut, kun mä oon niitä kattonut. Joseph Merhissä on jotain vikaa, siis siinä on, sillä on, siis se on jotenkin, sitä mä en osaa ehkä vielä tällä kokemuksella sanoa, että mikä se on, mutta elokuvaa se ei oikeastaan osaa tehdä. Siis niin kuin nämä kohtaukset tuntuu jotenkin aina kauhean irrallisilta. Ja silloin välillä on tosi vaikea niin kuin seurata, että mitä tässä nyt just tapahtui. Kun kohtauksesta toiseen, niin niitä ei osata solmia yhteen niitä kohtauksia. Joutuu aina vähän arvailemaan, että mitäs tässä nyt? Mitäs tässä nyt tapahtuu? Kuka toi on? Ketä ne nyt meni tapaan? Katsojalle ei vaan kerrota mitään. Mä luulen, että tämän kesän aikana Joseph Merhin salaisuus paljastuu meikäläisille ja mä kerron sen sitten myös teille. Mut joo, hei. Tämmöstä ysärikesän aloitusta. Ja mä pistän ton sinne katsottujen nippuun sitten ja otan seuraavan leffan ja palataan asiaan ensi viikolla. Kiitos Villelle ja kiitos teille. Catch Match lopettaa tällä kertaa tähän. Moro!